Moikka! Terveisiä Pohjois-Karjalasta, Patvinsuon kansallispuistosta. Tänään on lauantai 4. joulukuuta ja minä ja Mikael ollaan tultu tänne tämän talven ensimmäiselle hiihtoretkelle. Me meinataan olla täällä nyt 3 yötä tuohon itsenäisyyspäivään asti. Hiihdellään täällä ja ihmetellään joulukuista luontoa. Me saavuttiin eilen illalla tonne Suomulle, jossa on Patvinsuon luontotupa ja leirintäpaikka. Oli aivan sysi pimeää ja meillä oli pitkä ajomatka takana, niin me ei mitään muuta ihmeellistä tehty kuin vaan tehtiin tulet ja syötiin ja mentiin nukkumaan. Oli aivan tähtikirkas yö ja nyt on tulevillekin päiville luvattu kirkkaita päiviä, niin nukuttiin aivan taivasalla viime yö. Se oli kyllä kivaa. Sai katsella tähtiä ja toivottavasti saadaan tästä eteenpäinkin jatkaa sitä menoa, jos kelit vaan sallii. Nyt me ollaan matkalla kohti Teretti-nimistä leirintäpaikkaa ja me ollaan tässä jo muutama tunti hiihdelty avosuolla ja pysähdyttiin nyt tämmöselle pienelle saarekkeelle tekemään lounasta tuolla Omnifuelilla. Mikael viritti tarpin tuulen suojaksi täällä vähän tuuleksi ja pakkasta on jotain -15 astetta. Halvatun kylmä. Halvatun kylmä, sanoi Mikael. Sen tuntee poskissa ja sormissa. Joo, ennen kaikkea sormissa. Varpaat on vielä ihan ok, ei tässä mitään. Haluaisitko jakaa sun fiiliksiä? Fiiliksiä, kylmä on. Kylmä on, okei. Okay. Ei muuta kommentoitavaa. Kivan näköistä täällä. On, siis täällä on todella kaunista. Hyvä keli. Aurinko paistelee ja no, aurinko on kyllä tosi alhaalla, että se laskee jo 2:30 aikaa. Pitää nyt nauttia sen verran, kun ehtii. Sitten mennään. Mulla pääsi just äsken sattumaan vähän ikävästi, kun vaikka onkin kylmä, niin tää suo ei oo ilmeisesti kokonaan jäässä. Ja luntakin on aika vähän. Onnistuin suksilla menemään semmoseen märkään kohtaan 2 kertaa jo. Ja nyt on suksen pohjat aivan tämmöstä jäistä koppuraa. Mä ensimmäisellä kerralla hiihdin Mikaelin jälkien perässä ja en huomannut, että siinä oli semmoinen kostea paikka, niin matka tyssäsäkkii siihen. Kaikki luisto hävisi nopeasti ja mä pysähdyin skraappaamaan sen pois puukolla, mutta sitten ei mennyt kuin vaan 10 metriä taas eteenpäin, kun taas mä humahdin semmoiseen märkään kohtaan. Tällä kertaa mä yritin välttää sen kiertämällä, mutta lumen alta silti paljastui. Ikävä yllätys. Nyt tää on tää hiihtäminen muuttunut tällaiseksi kävelyksi. Aika paljon raskaampaa. No, tässä ei oo enää pitkä matka tonne leiripaikalle. Siellä on lintutorni ja se näkyy nyt tossa suoraan edessäpäin. Nää viitti enää pysähtyy vaan. Kestetään nyt vaan tämä ikävyys. Aurinko laski juuri. Thank you.
tiukassa. Me ollaan saavuttu nyt ihan onnellisesti vastoinkäymisistä huolimatta tänne Teretin leiripaikalle. Tässä on laavu ja me tullessa käytiin katsomassa maisemia tuolta lintutornista. Oli tosi hienot maisemat, kun aurinko oli just kerennyt painua puiden latvojen taakse, niin oli hienot auringonlaskun värit. Ja tässä sitten kun tultiin tähän laavulle, niin oli semmoinen viiden hengen päiväretki seurue. Ja tuossa lähtivät juuri, että ehtivät toivottavasti vielä valosalla takaisin autonsa luokse. Tuo oli toinen kahden hengen hiihtoporukka, nekin oli päiväretkeilijöitä. Joo, joo, että kyllä täällä väkeä kulkee. Ei mitenkään hirveästi, mitenkään ruuhkaksi asti, mutta on täällä muutama muukin meidän lisäksi, jotka uskaltaa uhmata tätä pakkaskeliä. Tuolla kans tuuli aika purevasti, että posket meinas jäätyy aivan kauttaaltaan. Mutta oli hienon näköistä. Mä sain vähän kuvattua, kun lumi liikkui sen hangen päällä sillai hienosti. Niin. Mutta toki joo, se oli pieni takaisku se suksien kastuminen, mutta siitä ollaan nyt selvitty. Toivottavasti nyt ei huomenna eikä yli huomenna sama toistuisi. Ei ollut nimittäin kauhean hauskaa. No, nyt on tunnelma ihan hyvä. Jäädään tähän yöksi. Ei varmaan nukuta tällä kertaa taivasalla, vaikka nyt onkin tuuli vähän tyyntynyt. Tää laavu on sen verran houkutteleva, että ollaan nyt tämä yö tämän suojissa, eiks vaan? Joo. Ei olisi kiva herätä yöllä tää aamulla siihen, että taas rupeaa lunta tuiskuumaan naamalle. Joo. Parempi ehkä olla tää suojaisessa. Niinpä. Se on enemmän varman päälle. Nuotiokin lämmittää tässä mukavasti. On kiva istuskella tässä. Päivä on vielä aika nuori. Ei ole varmaan vielä edes kello 4, mutta vietetään tää ilta nyt tässä. Savunkärys. Jep. Mun ja Mikaelin lisäksi tänne tuli tähän leiripaikalle kaksi muutakin seuruetta. Yksi kolmen hengen seurue ja sitten vielä heidän jälkeen yksi sooloretkeilijä. Oli oikein ilosta ja reipasta porukkaa. Heidän kanssaan kului pitkä ja pimeä ilta mukavasti. Joo, nyt on kello 9 ja pakkasta on -19 astetta. Mä ja Mikael ei nyt nukuttakaan tuossa laavulla, vaan mietittiin tilaa toisille ja siirryttiin oman tarpialle nukkumaan. Se ei ole meille mikään ongelma. Tässäkin on oikein hyvä. Periaatteessa oltaisiin voitu ihan hyvin kanssa nukkua tuossa tähtitaivaan alla. Nyt on aivan kirkas taivas jälleen ja upea tähtitaivas, mutta toi mahdollinen avosuolta puhaltava tuuli vähän mietityttää, että laitettiin tämä tarppi nyt tuulen suojaksi. Pelataan nyt varman päälle, ettei tuu kylmä. Että semmoista. Mä oon ottanut mukaan tällaisia kertakäyttöisiä kädenlämmittimiä. Tää on vähän tämmönen pieni luksustuote nytten mukana. Kyllä tää makuupussi lämpenisi ilmankin näitä, mutta tää on kyllä suorastaan taivaallista.
laittaa tonne. Tonne makuupussin sisälle. Joo. Sitten ei muuta kuin vaan nukkumaan. Hyviä yöitä ja huomenna nähdään. Yöitä! Nonni, nyt on nukuttu reissun toinen yö ja me ollaan tässä matkalla kohti Nälmäjokea. Tullaan viettämään seuraava yö siellä. Nyt on miinus 22 astetta pakkasta, eli aika rapsakkaa, mutta se ei nyt tunnu yhtään pahalta kuin aivan tyyntä. Tosi tyyni keli ja aurinkokin paistelee. Välillä tosi menee pilvenhattaran taakse, mutta tosi kirkas päivä kyllä. Ihan mahtava hiihtokeli. Me ollaan tässä jo tovi aikaa hiihdetty avosuolla ja koitettu parhaamme mukaan välttää noi kosteet paikat, ettei sukset kastuisi taas. Toistaiseksi on vennyt vielä hyvin. Olemme päässeet määrän päähän, eikä suksetkaan kastunut tällä kertaa. Yes. Nyt on kauhea nälkä, me ei olla vielä lounasta syöty. Ei oikeastaan pidetty minkäänlaista kunnollista taukoa tuossa matkan varrella, niin nyt äkkiä jotain lämmintä päälle ja ruoan laittoon. Tää on tosi kiva leiripaikka. Tässä on metsää suon laidalla, niin jotenkin tuli heti semmoinen kotoisa fiilis, kun saapui tänne. Meni tosta metsän poikki, niin ai että. Jotenkin toi avosuo ei ole ihan niin semmoinen kotoisa paikka kuin nämä metsät. Tällainen vanha metsä on hieno. Joo, tosta kun ollaan saatu vähän murkinaa ensin syötyä, niin aletaan katsomaan tarpille paikka. Aurinko on nyt peittynyt kokonaan pilvistä, nyt taitaa olla pilvinen yö luvassa, niin nukutaan tääkin yö nyt tarpinalla, että pysytään suojassa, jos vaikka alkaa sataa lunta. Nyt ollaan lounas syöty ja Mika lähti käymään vielä nopeasti pienellä hiihtoretkellä jossain tässä lähistöllä. Sen pitäisi hiihellä
Hän lupasi tulla takaisin ennen kuin tulee pimeä. Päivä päättyy kauhean nopeasti. Hitsi. Ei enää montaa minuuttia, niin se on jo ihan täys hämärä. Pimeä. Joo, tänään on kyllä ollut tosi hyvä hiihtopäivä. Matka taittui tosi mukavasti ilman mitään ongelmia ja keli oli kohdillaan. Aivan täydellinen hiihtopäivä oli. Nyt sitä on tosi iloinen siitä, että lähti tänne. Mä ja Mikael ollaan tosi iloisia siitä muutenkin, että päästiin talviretkelemään vielä tälleen 2021 vuoden loppupuolella. Yleensä se ei ole mahdollista tälleen joulukuussa lähteä hiihtelemään. Nyt te oli. Hiihtoretki suoritettu. Kyllä. Nyt on tämän päivän hiihot tossa. Nukuttiko hyvin? Kyllä. Kylläpä on lokosaa tässä. Nuotio lämmittää. Niinpä. Noin. Näytti oikein rennolta, kun sä pötkötit siinä. Joo, unen rajamailla. Jopa. Välillä hereillä ja sitten taas torkahdin. Joo. Aika likellä tuota tuulta kyllä tosin. No joo. Mua vähän jänskätti. Hyvä kun valvoitettiin. Joo. Sitten untsikka palamaan. Jep. On kyllä ihaltavaa, että jollakulla on noin hyvät unenlahjat. Tuossa koittaa. Mä en itse pystyisi tuohon. Mä en ole ihan niin hyvä nukkuja kuin sinä. Joo. Ruvettiin tässä laittamaan päivällistä ja Mikaelilla on jotakin erikoisen näköistä sienipasta juttua ja... Pastaa ja sieniä. Pastaa ja sieniä. Ei sen ihmeellisempää vai? Joo. On ja... vähän papuja siellä. Okei. Okay. Sipuliin. Joo. Mulla taas on ihan tätä tavallista sienirisottoa, mitä mulla on aikaisemminkin ollut. Se toimii hyvin, se vaan vaatii pitkän keittoajan, niin sopii tällaiseksi päivälliseksi pitkille illoille. Se saa hautua tuossa nuotiolla. Nyt tuntuu siltä, että tämä lämpötila on laahtunut selkeästi tuosta miinus 20 asteen pakkasesta. Se on se, kun rupesi olemaan pilvistä, niin se nosti lämpötilaa. Se on ihan kiva. Vaikkei nyt tähtitaivasta saada nähdäkään enää, niin ihan mukavaa istuksia tälleen vähän leudommissa lämpötiloissa. Ja toivottavasti yöllä nukuttaa kans hyvin. Mä nukuin viime yön aika katkonaisesti sillä lailla, että valvottiin aika paljon keskellä yötä, kun rupesi aamuyöllä varpaita palelee sun muuta, niin toivottavasti tää yö menisi paremmin. Nyt meillä on toi tarppikin viritettynä tähän
tähän leiripaikalle. Notskin viereen. Siinä on meidän yöpaikka. Mikael pystytti tarpin käyttämään noita suksia apuna. Sai oikein hienosti laitettua ryhtiä tohon ja sit köysillä puihinkin. Just hyvä. Toi on nyt tosi lähellä tota notskipaikkaa, mutta kello on jo sen verran paljon, että tänne tuskin enää tulee muita yöpyjiä. Minä ja Mikael ollaan täällä aivan kaksisteen, niin ja muutenkin ollut tosi rauhallista täällä. Patvin suola ei ole paljon ollut muita liikkujia, niin ollaan nyt tässä tälleen. Se tuskin haittaa tällä kertaa ketään. Täällä on kyllä paljon lepposampaa nyt, kun on ilma vähän lämmennyt. Ja yli 20. Tarkenee paljaskäsinkin paljon paremmin. Joo. Muutamassa sekunnissa näpit jäässä. Eilen illalla ja tänä aamuna kyllä näpit jääty todella nopeasti, että jos meinas yhtään jotain härvätä paljain käsi. Ja muutenkin tuntui vähän ekstremeltä. Nyt on paljon lepposampaa. Joo. Sen suhteen. No, peti on valmis. Joo. Enää mun peti jäljellä. No niin, nyt on pedit pedattu, iltakaakot juotu ja hampaat pesty. Me ruvetaan olemaan valmiita käymään nukkumaan. Tänään oli kyllä tosi kiva päivä. Ihan oli hiihdellä tuolla avosuolla ja kelit oli kohdillaan. Huomenna olisi sitten luvassa toi itsenäisyyspäivä. Oikein juhlapäivä luvassa. Katsotaan mitä me silloin keksitään. Joo, ei tässä muuta. Huomiseen. Hyviä yöitä. Tuntuu, että koko yö on vaan pieruhaissuksi, että tuolla varmaan tunnin säilyy makuupussin sisällä. Tämä on video. Se löyhähtää nenulle siellä. Hyvinhän tuo katos suojis. Joo. Nukuit sä hyvin? Minä? Mm. Ihan ok. Mä nukuin kuin tukki. Joo. Mä en herännyt kuin yhden kerran. Mä heräsin varmaan 6-7 kertaa. Joku nuuka otti vaan niitä 2 kappaletta, tai joku yksi jokaiselle. Olisi saanut olla 2 kummallekin. Vähän köyhää. No. Hyvää huomenta ja tänään on itsenäisyyspäivä. Ja sen lisäksi, että on itsenäisyyspäivä, niin mulla ja Mikaelilla on kanssa vuosipäivä. Me tavattiin itsenäisyyspäivänä ensimmäistä kertaa vuonna 2018. Ja siitä lähti olla oltu yhdessä. Nyt 3 vuotta tuli täyteen. Miltäs nyt tuntuu? Kivalla. Kiva juhlistaa retken merkeistä. Joo.
ei vaan oo mitään, millä oikein juhliikku. Meillä on vaan noin kaksi poropastia tossa. Vähän ehkä köyhää. Ei tullut oikein kiireessä mietitty tätä juhlapäivää. Että olisi tuonut jotain erityisiä herkkuja. No, sentään on jotain. Ensitreffithän meillä oli Laavulla. Että teemaahan tää sopii. Otetaan taas metsässän. Jep. Kyllä. Ei tosin oltu yötä. No ei. Se oli päiväretki, mutta kuitenkin. On sitä tullut paljon retkeltyä yhdessä. Se on kiva, kun on joku, jonka kanssa lähtee tänne ulos pakkaseen. Ihan kuka tahansa ei tällaiseen lähtisi. Me ollaan hyvä pari siinä mielessä. Tykätään samoista jutuista. Joko ne alkaa olla valmiit? Toivotaan, että ne tuli. Ui. Hienoa. Pitäisikö meidän kippistää? Joo. Kippis. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Ja vuosipäivää. Skippistetään tällä vuosipäivällä. Okay. No niin. Lips. 3 vuotta. 3 vuotta. Aiku on hyvä. Nom. Mitä tintti? Ui. No niin, me aletaan olla nyt valmiita lähtemään. Rinkat on pakattu, enää vaan sukset jalkaan, niin me suunnataan tästä takaisin kohti Suomua, vähän toista reittiä. Mä voisin tosta pienestä infotaulusta näyttää, että missä ollaan nyt menty ja mihin ollaan menossa. Tossa on kartta. Katoo taas. Joo, missäs täällä on Suomu? Tossa on Suomu. Niin tuolta me lähdettiin ja mentiin ton Surkanpuron kautta hiihtäen tonne Terettiin. Me ei mitään tätä reittiä taidettu seurata, vaan mentiin ihan vaan umpinaista hankeen pitkin tuosta soiden lävitte. Ja täällä Teretissä tosiaan oli se Laavu ja lintutorni. Ja eilen me hiihdettiin Teretistä sitten suorilteen tästä Avosuon läpi tonne Nälmänjoelle. Tuossa näköjään kartassa lukee Nälmänpuro, mutta Nälmäjoki menee tässä näin. Ja tänään me mennään täältä Nälmänpurolta sitten Suomulle. Aika lailla tätä reittiä pitkin, mikä tässä menee. Se on meidän tämän päivän etappi. Semmonen. Nämä meidän päivämatkat on ollut vaan semmoset 5 kilometriä suunnilleen per päivä. Ihan vaan ollaan oltu laiskoja ja päivät on ollut lyhkäsiä. Me ei olla mitään nopeita aamulähtiöitä, mutta ei se mitään haittaa. Välillä on tällaista lyhyitä matkoja. Semmosta. Sitten let's mennään.
olemme saapuneet takaisin auton luokse tänne Suomulle. Tässä on takana toi Suomun luontokeskus ja luontotupa, mikäli luontotupa. Ei ole kahvilla auki, ei päästä sinne nyt. Hitsi. Pitää käydä matkan varrella jossain romanttisella illallisella. jossain Joensuussa varmaan. Joensuussa tai jossain huoltoasemalla. Saadaan vähän tunnelmaa. meillä on ollut tosi hyvä hiihtoretki. On ollut aivan mahtavaa täällä joulukuisissa ja talvisissa pakkastunnelmissa. Ja meillä on seuraavaksi tosiaan matka tästä kohti etelää Vantaata. Pitkä ajomatka edessä. Mä tuossa katsoin pari päivää sitten mun puhelinta ja huomasin, että tää mun viima ulkona kanava on saanut ensimmäiset 1000 tilaajaa täyteen. Jee! iso kiitos siitä teille kaikille, ketkä olette mun kanavan tilannut. Ja jos et ole vielä kanavaa tilannut ja tykkäät näistä meidän hommista, niin vielä pääsee mukaan. Seuraavaa 2000 on pitkä matka. Tuli tää ensimmäinen 1000 tänä vuonna vielä täyteen. Jep. Joo, mulla oli semmonen pienen pieni toive, että mä saisin sen ensimmäiset 1000 tämän vuoden aikana rikottua, mutta se tuntui vielä tuossa syksyllä kovin kaukaiselta, mutta jotenkin ihmeen kaupalla ne vaan sieltä tuli sitten ne ensimmäiset 1000. Kiitos vielä kerran siitä. Ja kiitos myös kaikista kommenteista ja tykkäyksistä ja niin edelleen. Ne antaa paljon tsemppiä. Onneksi olkoon. Kiitos. Kiitos. hyvää joulun odotusta ja onnellista uutta vuotta teille kaikille. Me nähdään varmaan ensi vuonna tammikuussa tai helmikuussa. Katsotaan nyt seuraavien talviretkien merkeissä. Kiitos ja moikka! Moi moi! Moi moi!